Juu, moro. Mä sanon nyt nopeasti, koska akku loppuu kamerasta kohta. Eli mä oon Anton. Mä asun Helsingissä ja mä oon 15-vuotias. Mä aloitin tän sen takia, tän vloggaamisen, koska mulla on nyt ollut paljon aikaa. Ja niinku mä oon ei osaa puhua enää. Niin, että mä oon tykännyt katsoa muidenkin ihmisten videoita. Ja ne on niinku inspiroinut mua tähän ja tälleen. Et mä haluan nyt itsekin kokeilla tätä. Mä harrastan skuuttausta, käsimurto, sen takia mulla onkin sitä aikaa. Niin, skuuttausta harrastan, sit mä räppään ja valokuvaan. Ja toinen syy, minkä takia mä aloitin tän, on se, että mä tykkään valokuvata ihmisiä ja mä tykkään itse myös esiintyä kaikissa videoissa tai valokuvissa ja niin edespäin. Mitäköhän muuta mä kertoisin? Mä oon aika... Nyt tuli muuta ajatuskatkos. Mikä se on? Niin, mä oon aika sosiaalinen ihminen omasta mielestäni. Ja aika rento ja chilli ja tämmönen. Tää eka video ei mitenkään pitkä tai mitään, mut toivottavasti silti tykkäsitte. Ja jos tykkäsitte, toivottavasti tykkäsittekin, niin subatkaa tai peukkuu pysty tai ei, jos ette tykännyt niin paljon. Lisää videoita on kyllä tulossa, että ihan niinku tällä viikollakin tulee kyllä varmasti jotain. Joo, sitten no niin, ei kai siinä sitten oikein muuta. No joo. No, se oli sitten varmaankin siinä. Joo. Okei, kiitti kun katoitte. Kiitos tosi paljon, arvostan sitä. Ja jos nyt subbaisittekin ja tälleen, niin olisi tosi mukavaa, ei olekaan varmaan paljon vaivaakaan siitä. Joo, kiitos tosi paljon, jos jaksatte katsoa. Kommentoikaa tuohon alas, että millaista videota voisin ensi kerralla tehdä. Tai onko mitään aiheita, mistä mä puhun tai tällaista, ihan mitä tahansa. Niin joo, okei, se oli sitten siinä. Kiitti paljon kun katsoitte. Moi! Everything I've made flip full circle, now I go a different way. And I took my pain and I threw it away. And now you always see Benny with a smile on his face. Attitude awesome, mindset positive. Went downhill but now